Yeah, meitsiä ja auto paanalla. Luukutan 80-luvun saksa poppia niin luja, et saranat repee autosta. Vauhtia 220, takapenki täynnä mimmejä. Hei, tää on SLK, ladies, mä oon Mercedes. Yeah, ei tässä oo takapenki, eikä muu siis oo mitä mimmejä kyydissä. Mut ovi on avoinna. So ladies, mä oon Mercedes, nartut mun SLK. Ladies, mä oon Mercedes, nartut mun SLK. Yeah, me ollaan mun huvijahdilla. Kansi täynnä mimmejä, niit on niin paljon. Ne tosa mä vedän uimapatjan kyydissä. Mun miljoona jahdin perässä. No joo en, mä teen suklaakakkuun mun vanhempien keittiössä. Yeah, meitsillä on iso himalas, joka on täynnä mimmejä. Mua työnnetään aurinkotuolin kyydissä ja tarjoillaan trinkkejä. Okei, no ei, mä hypin trampoliinilla. Pellehyppyjä. Yeah. Oisko tämä ilta mulle? Yeah. Mä haisen isosti rahalle. Yeah. Likaise tässä konartu. Oisko tämä ilta mulle? Yeah. Mä haisen isosti rahalle. Yeah. Likaise tässä bonartut. Mulla on varaita joka suuntaan kiveen. Kaikki haluu mulle antaa. Yeah. Mulla on mimmi, koronan nokassa limeen. Mulla on varaita joka suuntaan kiveen. Kaikki haluu mulle antaa. Yeah. Meitsi käyttää iMacia, päivitän Facebookia, myös tien päältä mun iPhoneilla. Aina vähintään 120 tykkää, kaikki klikkaukset on mimmeiltä. Yeah, me voitais olla mun kattohuoneistolla. Juotais pissee hanasta, ammuttais sihipistoolilla ja kaadettais vodkaa suoraan lennosta. Joten nartut, tulkaa halaa mun iMacia. Yeah, naapurit luulee, et mä oon parittaja. Heti kun mun ympärillä kyräilee jatkuvasti poliiseja. Meitsi mimmit on kyllä laatu, siksei mä tiedän nää hommat ja miksei. Mun raha, sun nimi, täh, tapahtuuksi rikkei. Oikeesti, ei mun perässä oo edes partiopojat. Mimmien käsittelyopit mulle antaa mopopojat. Meitsi on niin alhaan, mä satuilen vaan tarinoi. Mut tänä iltana mä käynnistän mun SLK. Yeah. Oisko tämä ilta mulle? Yeah. Mä haisen isosti rahalle. Yeah. Likaise tässä bonartut. Oisko tämä ilta mulle? Yeah. Mä haisen isosti rahalle. Yeah. Likaise tässä bonartut.